No niin, tämä on tämän toisen kanavani ensimmäinen video, mutta ensimmäisen kanavani on Luike Studios LS ja siellä on urheilua ja muita videoita. Ja keräilen myös jalkapallokortteja ja nyt tätä uusinta sarjaa Arenan Naxal Champions League 2012-2013 ja tässä on tämä pelialusta ja täällä on sitten puolustajan paikat ja keskikenttäjä, hyökkäjä, maalivahti ja vaihtopeläjä. Tiesittekin varmaan. Ja sitten tässä on kansioni. Ja ensimmäisenä tietenkin FC Barcelona kerään joukkuetta, mutta nyt ensimmäisessä jaksossa näytän teille minun nykyisiä korttejani ja seuraavissa jaksossa sitten jos näytän uusia kortteja, niin esimerkiksi kun avaan niitä tai joskus jos niin kuin pelkkinä kortteja avattuina. Mutta ensimmäiseksi sitten näytän teille Limited Editionit. Limited Editionia mulla on 6 kappaletta ja olen ostanut yhden aloituspakkauksen, jossa tuli nämä molemmat. Ja ensimmäisenä Gerard Piqué, FC Barcelona, Limited Edition ja keskiarvosta 8, puolustusta 10, hyökkäys 90. Sitten Iker Casillas ja keskiarvosta 8, puolustus 109 ja hyökkäys sitten 55. Ashley Young, Master United, keskiarvosta 96 ja puolustus 95 ja hyökkäys 99. Sitten Lachen Huntelaar, keskiarvosta 4, hyökkäys 108 ja puolustus 70. Sitten Lionel Messi, keskiarvosta 6, hyökkäys 110 ja puolustus 92. Ja viimeinen ja on Peter Cech, Limited Edition Chelsea, ja Chelsea on veljeni lempijoukkue, mutta minä en siitä niinkään välitä. 101 puolustus 106, keskiarvosta 1, hyökkäys 55. Sitten Topmastereita. Ensimmäisenä jälleen Peter Cech, Topmaster Chelsea, keskiarvo 102, puolustus 105 ja hyökkäys 50. Sitten Cristiano Ronaldo ja Madrid, keskiarvosta 4, hyökkäystä 5, puolustus 25. Ja viimeisenä taas Sergio Aguero, Manchester City, 102 keskiarvo, 103 hyökkäys, 76 puolustus. Siinä oli parat korttiin, mutta sitten vielä nämä masterit. Ensimmäisenä Andres Iniesta, FC Barcelona. Sitten Lachen Huntelaar, Schalke. Ja sitten goalstoppereihin. Ensimmäisenä huonoin Jesper Hansen. Sitten Arthur. Joe Hart. Victor Valdes. Siriku. David De Gea. Ja viimeisenä Timo Hildebrand. Sitten fansfavoritteihin, joita mulla on aika paljon. Siruanov,
Arteta, Hugo Gonzalez, Stockholm, Nasri, Sakho, X, Lewandowski ja viimeisellä parhaat John Terry ja levipelaajani siis Fabregas. Siinä oli nykyiset parhaat korttini, tai tässä oli Killan erikoiskorttini. Sitten mulla on Starplayerit kanssa. Starplayereita, Rising Staria ja tavallisia. Ja tässä on aika paljon niitä tavallisia mulla. Ja sitten seuraavaksi jaksossa ostan yhden pakan ja näytän kun avaan sen ja jännitetään sitten mitä tulee ensi kertaa.